No se on morjesta. Haksu tässä ja terve. Tänään mä ajattelin, mä teen semmoista vähän erilaista. Nyt on tehty aika paljon tuommoista syöntikelpoista aineesta. Ja tänään mä ajattelin, mä teen vähän niin kuin sitä juomakelpoista. Mulla on tosi jääkaapissa aika paljon kertynyt kaikenlaista juttua, mitä mä voin sekoitella. Mulla on tässä tämmönen blenderi, mikä mä heitän kohta kaikenlaista sössyä. Ja mä voin näyttääkin, mitä mulla on tässä kertynyt tänään. Näistä ei tule kyllä tosiaankaan hyvä. Elikkäs tuossa. Eli siitä lähettäisiin. Siinä on kartanon salaattikastiketta, soijaa, sriracha-kastiketta, ediä, kurkkumajoneesia, juissia, Rajamäen etikkaa ja appelsiinimehua. Joo, tämmöistä. Elikkäs nyt voitaisiin aloittaa sitten tämä sekoittelu tässä nytten. Joo, tässä on blenderi. Pistetään sinne ensiksi vähän appelsiinimehua. Pieni loraus, noin. Sitten heitetään etikkaa. Loraus, noin. Sitten vähän mansikkamehua. Noin. Laitetaan vaikka ediä. Ediä vähän sen. Noin. Soijaa. Noin. Sitten srirachaa. Vähän tulisempaa juttua. Oi! Nyt tuli vähän loraus, vähän enemmän. Kartanon salaattikastiketta. No, hitto. Ja sitten kurkkumajoneesia. Noin, vähän enemmän. Sitten pistetään blenderiin tämmönen juttu, että se sekoittuu kunnolla, pistää kansi kiinni ja vähän aikaa ravistetaan. Tästä voi tulla ihan karseet. Otetaan tosta yksi lasi. Tämmösiä upeita laseja. Oi. No niin. Käännetään tästä kameraa vähän noin päin. Olisikohan se on sekaisin. Minkä väristä tuli. Et tämmöstä nyt vetästää tänään. Tästä, en tiedä, ei tää varmaan ihan energiajuomaa on, mutta kokeillaan, maistetaan. Tästä lähtee. Etikka ainakin tuoksuu kovasti. Hyi saadaan. Hyi vittu. Anteeksi, tulikin rohja. Hyi helvetti. Nyt täytyy sanoa, että tästä ei tullut kyllä hyvä. Se sriracha maistuu aika rapeasti. Ei pysty, ei. No, mutta tässä oli tää kokkaustuokio, että jätetään nämä baarijutut sitten näille kunnon tekijöille. Mutta voi kokeilla kaikkea, niin kuin mä oon sanonut, mutta tää ei ollut kyllä niistä parhaimmasta päistä. No mutta next video we see you. Moi.